Maailman kenties salaperäisin ja arvoituksellisin kirja on satoja vuosia vanha kuvitettu kirja, joka tunnetaan nimellä Voynichin käsikirjoitus. Kirjan kirjoittaja on tuntematon. Siinä käytetty kieli ja kirjaimisto ovat myös tuntemattomia. Kirja käsittää 240 pergamentille kirjoitettua sivua, mutta on alun perin sisältynyt luultavasti 272 sivua. Koko muistiinmerkityn historiansa ajan Voynichin käsikirjoitus on ollut sekä ammattilaisten että harrastelijoiden tiiviin tutkimuksen kohteena. Siitä huolimatta sen kirjoitusta ei ole pystytty ratkomaan. Kirjan tutkijoihin lukeutuu muun muassa amerikkalaisia ja brittiläisiä toisen maailmansodan aikaisia huipputason koodinmurtajia, mutta hekään eivät ole onnistuneet tulkitsemaan siitä sanaakaan. Onkin epäilty, että teksti on mahdollisesti huijaus. Ehkäpä kirja on mielivaltaisia merkkejä, jotka eivät tarkoita mitään. Ensimmäinen tunnettu kirjan omistaja on ollut prahalainen alkemisti Georg Bares 1600-luvulla. Vuonna 1639 Bares lähetti kirjasta otteita hieroglyyfejä tutkineelle jesuittatutkija Anastasius Kircherille. Barehin kuoltua kirja kulkeutuikin Kircherille. Seuraavat sadat vuodet kirja luultavasti makasi jesuiittojen Collegio Romanon kirjastossa Roomassa. Vuonna 1912 kirjasto myi teoksen rahapulassaan puolalaisamerikkalaiselle Wilfrid Voynichille. Tämän kuoltua kirja kulkeutui erinäisten vaiheiden jälkeen antiikkikirjakauppias Hans Krausille, joka lahjoitti sen Yalen yliopistolle vuonna 1969. Kirjan kirjoittajasta ei ole tietoa, mutta siitä on esitetty lukuisia teorioita. Kirjoittajana on pidetty muun muassa fransiskaanimunkki Roger Baconia, astrologimatemaatikko John Deetä, lääkäri Jacobus Sinapiusta kuin jopa Wilfrid Voynichiakin. Pergamenttiajoitus sijoittaa kuitenkin kirjan 1400-luvun alkupuolelle. Minkälainen tämä kirja sitten on? Kuvien perusteella kirjan sanotaan koostuvan kuudesta eri luvusta, joille on annettu oma nimensä. Kirjan lähes jokaisella sivulla on kuva, mutta viimeinen luku sisältää vain tekstiä. Ensimmäistä lukua kutsutaan nimellä kasvitieteellinen luku. Se sisältää tyypillisen kasvion tapaisia kuvia kasveista. Astronomisessa luvussa on ympyrän kehiä, joista osalla on aurinkoa, kuita ja tähtiä. Biologisessa luvussa on hämmentäviä kuvia naisista ammeissa tai altaissa, joita yhdistää putkiverkosto. Kosmologisessa luvussa on lisää salaperäisiä pyöreitä kuvioita, ja siinä on myös taitelehtiä, joista yksi on peräti kuuden sivun mittainen. Sisältää jonkinlaisen kartan, jossa on saaria, linnoja ja ehkä tulivuori. Lääkeluvussa on kasvien yksittäisiä osia sisältäviä nimettyjä kuvia. Reseptiluvussa on lyhyitä tekstinpätkiä, jotka on merkitty kukkaa tai tähteä muistuttavalla luettelomerkillä. Kirjoitus kirjassa etenee vasemmalta oikealle ja hyvin tasaisesti kuin kirjoittajalla, joka on ymmärtänyt kirjoittamansa. Kirjoituksessa on käytetty 20-30 vaikeasti tunnistettavaa kirjainta ja siinä on noin 35 000 eripituista sanaa. Tekstistä tehty tilastoanalyysi osoittaa tekstin sisältävän luonnolliselle kielille ominaisia rakenteita. Viimeisellä sivulla on 4 riviä kirjoitusta latinalaisilla kirjaimilla, mutta sanat eivät ole mitään tunnettua kieltä. Joissakin astronomian luvuissa on ranskankielisiä kuukausien nimiä, mutta ne on saattanut joku lisätä kirjaan jälkikäteen. Teoksen sisältö ja tarkoitus ovat yhtä tuntemattomia kuin sen kirjoittajakin. Kirjan alkuperästä ja sisällöstä on tehty erilaisia arvailuja. Kirjaa on arveltu muun muassa kasvitieteelliseksi tutkielmaksi, lääketieteelliseksi tai alkemistiseksi teokseksi. Se saattaa olla pelkkä hyödyn saamismielessä tehty huijaus. Kirjasta on julkaistu lukuisia tutkimuksia ja teorioita aina viime viikkoihin asti. Viimeksi kesäkuussa 2020 biologi Gerard Cesar julkisti tulkintansa kirjan 10 sivusta, jotka näyttäisivät käsittelevän lääkekasveja. Minä olen herra Besserwisser ja kuulit tarinan maailman salaperäisimmästä kirjasta. Tilaa kanavani painamalla punaista tilaa-nappia. Jos pidit videosta, kannata kanavaani painamalla peukkua ylöspäin. See you later!